Vittu, mä oon melkein selvinpäin perkele. Mä oon omasta mielestäni ihan selvinpäin. Tää video pitää ottaa YouTubeen. Kun mä oon oikeesti ihan selvä jätkä. Eiks vaan? Selvä jätkähän mä oon. Mun mielestä mä oon ihan selvä jätkä, kun mä pidän kameraa kädessä. No ei se nyt ihan silleen mennä. Hyvä hone on muuten väärässä päässä. Ei se mitään. Jatketaan harjoituksia. Tällaisessa ympäristössä mä nyt olen. Tämmönen ympäristö on nyt tässä. Tuo salmiakki kossu muuten kävi päähän. Jatketaan harjoituksia.